Pikollinen tykö, se on vanha leiri. Kävelee näitä polkuja pitkin, tai mettää pitkin Oskun kanssa. Me ollaan kävelty sen jonkun pari kilometriä. Ja löydettiin tämmönen hieno kalliopaikka tästä ihan järven rannalta. Ja siinä on jollain ollut notskipaikka. Ja tuossa oli, tässä on noin 50 metriä. Mä on sen 100 metriä. Siinä on joku mökkikin. No, tällä se me vielä patikoidaan täällä. Tuosko tänne päin?